Nokian kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja Raija Nurminen, miten luonnehdit sanaparia seutuyhteistyö vai kuntaliitos? No, seutuyhteistyöllä näen hyvin pitkälle tämmöistä vapaaehtoista kuntien välillä yhdessä tehtävää toimintaa, missä nyt on päästy Tampereen seudulla hyvään alkuun uuden vuoden aikana, kun tämmöinen järjestäytynyt seutuyhteistyö on ollut olemassa. Sen sijaan kuntaliitos minulle vahvasti edustaa sitä, mitä tällä hetkellä yhteiskunnassa puhutaan, eli tämmöistä pakkoliitosta lähinnä, koska vapaaehtoisuuteen hyvin vähän on ollut esimerkkiä valtion tasolla. No nyt kuitenkin helmikuussa julkistettavassa kuntasuunnitelmassa puhutaan tästä Pirkanmaan alueesta yhtä kuin Suur-Tampereena. Millaisia ajatuksia tästä aiheesta sinulla on? Mä en ole missään vaiheessa provosoitunut tämän asian edessä, kun sitä on paljon puhuttu. Ja näen tämän erittäin hyvän yhteistyön, jota äsken mainitsin, ratkaisuna siihen, että meidän ei tarvitse liittyä yhteen Tampereen kanssa, vaan ympäristökunnat pystyvät tekemään hyvää yhteistyötä keskenään ja Tampereen kanssa. Ja siitä on monenlaisia osoituksia nyt jo. Ja mä toivon, että valtiolla ymmärretään se, että ne kunnat, mitkä on pakko liittää yhteen, jos esimerkiksi syntyvyys on kovin vähäinen vuositasolla, niin näin voidaan toimia. Mutta tämmöiset kasvukunnat, kuten Nokia ja tässä ympäristössä olevat kunnat, ei ole mitään syytä liittää yhteen. Miksi tämä kuntaliitosasia tällä hetkellä juuri nyt sitten? Sitä on tietenkin valmisteltu pitkään, mutta tuntuu, että se on tullut kansakunnan kielen päälle ihan tässä vasta viime aikoina. Niin, sitä on todellakin valmisteltu pitkään ja ehkä liiankin pitkään sitten ja heitelty semmoisia pieniä palasia tänne väestön keskuuteen. Mutta lieneekö tässä nyt sitten kuntavaalit jotenkin semmoisena promoottorina, että tässä vaiheessa keväällä siitä aletaan yhä enemmän puhua. Mutta en todellakaan pidä sitä tällä hetkellä mitenkään ajankohtaisena. Valtiovarainministeri on puhunut tällaisesta asiasta kuin väestöllinen huoltosuhde, joka tällä hetkellä tarkoittaa sitä, että noin suunnilleen 100 henkilöä kohti, jotka tekee työtä, on huolettavana sitten 50 lasta ja vanhusta. Mutta vuonna 2030 aprikoidaan näin, että se suhde olisi sitten näin, että 100 työikäistä kohti on 75 vanhusta ja lasta. Millaisia ajatuksia tästä? Se on kuitenkin, tämä on eräs niitä ratkaisevia asioita kaiketikin. Joo, näin on. Tämä on todella sellainen asia, johon vakavasti pitää paneutua ja sitä miettiä, että minkälaisia taloudellisia ratkaisuja siihen löytyy ja miten ylipäätään selvitään tästä haasteesta. Nythän tietysti elintaso paranee kaikilla ja sitä kautta tulee niin kuin resursseja lisää, mutta todella vakava asia, johon ehdottomasti valtiovallalta täytyy tulla ohjeita ja myöskin panostuksia. Selvä. Siirrytään tähän kuntayhteistyöasiaan sitten vähän tässä. Sehän perustuu vapaaehtoisuuteen tietenkin, niin kuin kaikki muutkin asiat elämässä. Millaisia ovat ne keinot ja tavat, joilla sitten vaikkapa Pirkanmaalla yksittäiset kunnat saavat niissä itselleen tärkeissä asioissa sitten sitä ääntään kuuluville? No, kuten tuossa alussa mainitsin, niin tämä seudullinen yhteistyö tämän seututoimiston, seutuhallituksen kautta suhteessa kuntiin on antanut hyvin paljon yhteistä tekemistä ja pohtimista. Ja pidän erityisesti siitä, että se päätöksenteko on avointa, selkeää ja on tämmöistä monitahoista. Eli siinä tullaan kuulemaan kuntalaisia, kuullaan valtuustoa, hallituksia ja sitten seutuhallituksessa tehdään päätöksiä, kun kuntajohtajakokous on tehnyt päätöksensä ja sitten yksittäiset työryhmät, joissa on kuntien edustajat virkamiehistä, käsittelee asioita. Se on hyvin monitahoista ja kaikkia huomioivaa. Ja uskon, että tätä kautta meillä on nyt jo hyvin paljon erittäin hyviä esimerkkejä kuntayhteistyöstä yli kuntarajojen. No, tämä on se seuraava asia oikeastaan, että osa näistä nokialaisten palvelustahan voisi sitten siirtyä toiseen kuntaan. Mitä tämä voisi noin käytännössä tarkoittaa sitten, kun puhutaan vaikkapa tämmöisestä asiasta kuin pendelöinti? Joo, on siirtynyt jo palveluja ja siirtyy koko ajan, eli maankäyttö, asuminen ja liikenne on se perusrunko, mihin pohjaa kaikki tällä alueella. Ja nimenomaan joukkoliikenne tulee saada hyvin sujumaan. Yhteislippu rautateille, bussiliikenteeseen, syöttöliikenteet rautatieasemille on erittäin tärkeitä. Kevyen liikenteen, pyöräilyn väylät, että myöskin talvikunnossapidot ovat hyviä. Nämä on kaikki hirveän tärkeitä asioita. Mutta nyt jo lapsen voi viedä päivähoitoon toisen kunnan alueelle, lapset voivat käydä koulua toisen kunnan alueella
Ja on paljon tämmöisiä hyviä esimerkkejä, mihin on päästy alkuun. No millaisia ajatuksia sitten haluaisit lähettää niille nokialaisille, jotka tällä hetkellä pohtivat sitä kuntayhdistämistä tai sitten sitä seudullista yhteistyötä? Mihin asioihin heidän pitäisi kiinnittää huomiota ja minkälaisia asioita tarkkailla suhteessa politiikkaan? Mä ymmärrän kovasti hyvin, että tällä hetkellä nokialaisia kuntalaisia askarruttaa monet asiat, esimerkiksi kun puhutaan oikoradan suunnittelusta tai haja-asutusalueen järjestämisestä. Mutta haluaisin rauhoittaa kaikkia sillä, että meillä ei ole tässä mitään hätää seutuyhteistyössä, kun me tehdään se yhdessä, niin kuntalaiset, päättäjät kuin virkamiehetkin. Selvä, hyvää lopputalven jatkoa poliittisesti ja myöskin alkavaa kevättä. Kiitoksia.